Hello, ja nyt siis taas keskitytään mun top 5 kauneustuotteisiin. Eli mä teen tän joka kuun jotenkin lopussa tai seuraavan kuun ihan alussa, riippuu mikä tulee nyt parhaiten. Ja tän piti tosiaan tulla siis viime viikolla jo, mutta mä lupasin tehdä näistä pidennyksistä silloin sitä isoa postausta, joten päätin skipata tätä viikkoa sitten eteenpäin, kuten silloin musta kyllä mainitsinkin jo. Mutta jees, eli mä nyt kävin taas kaikki meikit ja kauneustuotteet läpi. Vähän mietin, mitä tässä on tullut kokeiltua tai saatua tai ostettua ylipäätänsä tämän kuukauden aikana. Tai no siis viime kuukauden aikana. Ja valitsin niistä sitten suosikit. Pari oli itse asiassa enemmänkin semmoista niin kuin unohtunutta suosikkia, mitkä pääsivät uudestaan käyttöön. Ja ajattelin siksi nämä esitelläkin. Ja sattumalta nämä kaikki aika kivasti itse sopii yhteen. No on jännässä jotenkin kaikki vaaleanpunaisia tuotteita melkein. Mutta enpäs puhu enempää, vaan mennään sitten itse asiaan, eli näihin tuotteisiin. Eli Versace Bright Crystal hajuvesi. Ja tässä näkyy tää iso, minkä mä oon saanut synttärilahjaksi joskus vuosia sitten. Siitä on varmaan 6 vuotta. Ja haju ei oo tosiaan enää sama, mutta oon tän pitänyt sitten niin kun muistojen takia. Muistan takin tämän vielä kaapissa, kun äiti tämän mulle osti sitä, kun mä kauan halusin. Ja en oo käyttänyt varmaan kohta yli vuoteen, koska tää on jo aika vanha pullo ja haju alkaa tässä vähän muuttua, mutta halusin säilyttää sen. Ja nythän mä sain tämän pienen matkakoon ja sitä mä oon käyttänyt silleen aina, jos on aamulla unohtunut laittaa hajuvettä tai sitten hajuvesi on haihtunut kokonaan päivän mittaan, niin tänä on ollut semmonen. Silloinkin oli semmoinen arkinen hajuvesi, että on jotenkin tosi naisellinen, mutta ainakaan mun enää tää haju yhtään liian pistävä. Semmoinen kivan naisellinen ja just, että ei pysy ihan hirveän kauan iholla, että kyllä se muutaman tunnin pysyy, mutta haihtuu hiljalleen. Sitten tulee L'Orealin Superlinerit, jotka on tässä nyt tämmöisenä mustana ja sitten tummanruskeena. Näissä on tämmöinen pisaran muotoinen kärki, jossa näkyykin minkä väristä sitten luomiväri sieltä tulee. Tää koostumus oli tosi kiva levittää luomelle ja munkin pitää itse asiassa tehdä tästä joskus teille silmämeikki. Tästä tulee tosi helposti, tätä voi vedellä. Näin just, tai ihan painella tuputellen sitten viimeistellen. Mä oon pari kertaa tätä koettanut, niin viimeistellen sitten sormella levitellen tai siveltimellä vähän häivyttää just niitä sivukohtia sitten. Tää on tämmönen hieman kiiltävä. Sitten mä myös tykkäsin tästä ihan kunnon mustasta, millä saa tosi kivat smokey-ain aikaiseksi sitten. Yksi ehdoton suosikki muutenkin ylipäätänsä kaikista meikeistä on irtopuuteri, että kunnon puuteri ihan mä en oo käyttänyt oikeesti varmaan 3 vuoteen. Tää lumenen roosanauhapuuteri on ihanan pieni, ja koska tää on, vaikka tää on näin pieni, tän just voi ottaa mukaan kun lähtee reissuun, mutta kun tää on näin pieni ja se on tänne irtopuuteri, tää kestää kauan. Mulla on itse asiassa just tämmönen toinen nyt ihan lopussa ja se on ollut mulla rikkaisin 9-8 kuukautta. Mä oon käyttänyt sen kanssa kyllä toistakin puuteria, mutta silti se on kestänyt kauan. Tää on yleensä semmonen, minkä mä ottanut mukaan, kun ollaan mennyt reissuille. Tässä tulee tosiaan tämmönen mukana, että jos ei oo sivellintä mukana, mutta muuten mä käytän aina kotona iso semmoista puuterisivellintän kanssa. Ja tämähän on täysin väritön, eli just kunhan mekkivoide on oikein värinen, niin tää vaan kiinnittää sit sen ihoon. Ja yksi myös unohtunut tämmönen suosikkituote, mikä oikeesti oli mulla myös joku vuosi sitten. Ja kun se loppui, mä sain jonkun uuden tuotteen tilalle, jota mä koitin, niin tää jonkun takia unohtui hetkeksi kokonaan. Eli Garnierin puhdistusvesi, ja mä rakastan tosiaan puhdistusvesiä. Mä en melkein niillä hinkkailen illaan puhtaaksi. Ja tää on tosiaan ihanan iso ja tosi semmonen neutraali. Eli tää, mullakin on vähän kuiva iho, mutta tää ei kuivata, eikä tässä jää semmoista minkäänlaista tahmeitakaan tunnetta. Eli tämähän on hajusteeton ja sopii ihan siis herkkäisille ja kaikenlaisille ihoille. Mä voin vaikka näyttää vähän tämän koostumusta vielä tolle panulapulle. Eli tää on niin kuin aika nestemäistä. Eli tätä ei tarvi kuin ihan muutamia tippoja. Eli tää on tarkoitettu ihan meikin puhdistukseen, mutta myös niin kuin kasvojen puhdistukseen. Eli jos ei käytä meikkiä, niin kyllähän kasvoi silti pitää puhdistaa.
Siinä on pari suta, sun alkaa näkyä iho kunnolla. Jes, eli hyvin lähtee. Ja mäkin joskus, esimerkiksi mulla on yleensä kulmista meikkiä, mikä tarvii semmoista niin kuin vähän tujumpaa meikin poistoainetta, koska sun on vedenkestävää, mutta tälläkin saa itse asiassa aika hyvin ne lähtemään. Ja samppo, joka myös miehenä aika huonosti pitää kasvoistaan huolta, niin mä joskus kaaraan sitä tällaiselle yhdelle ja sitten se pesee sillä illalla naaman, että vaikka on pinkki naisellinen pulkki, mutta samppakin tätä siis käyttää välillä. Joten suosittelen, on myös, kuten varmaan arvaatte, niin koosta on riittävä. Sitten viimeinen ja myös vaaleanpunainen tuote. On tainnut viimeksikin hehkutin jotain luminen totta kai näitä pikkusia kynsilakkoja, mutta nyt tuli niin ihana karkkinen sävy. Tää olikin itse asiassa mulla vielä eilen, ennen kuin olin kynsihuollossa, niin kynsissä oli tätä. Ja tän nimi on Candy Pink ja kuvaa kyllä väriä todella hyvin. Eli tosi ihanaa. Tätä mä taisin laittaa 2 kerros, niin tuli semmonen ihanan, tosi vähän läpikuultava vielä, mutta tosi niin kuin värikäs. Ja silloinkin taisin sanoa, että mä tykkään näistä lumeiden, kun on niin pieniä purkkeja, koska ei semmoista isoa purkkia vaan ehdi käyttää ja lehti kuivuu. Niin tämmönen on tosi hyvä. Mä aika harvoin tämmösiä värikkäitä käytän kynsissä, mutta kesällä varpaisiin on kyllä ihan ehdottomia lempivärejä, tämmöset kylmät vaaleanpunaiset, mitkä on lähemmäs myös silleen, lähemmäs nude, että ei mene ihan liian kirkkaan vaaleanpunaiseen sävyyn. Ja mähän sanoin, että kaikki oli vaaleanpunaisia, paitsi nämä 2. Mutta jes, tällaisia suosikkeja tällä kertaa. Ei ollut itse asiassa hirveän vaikea valita, koska tuntui, että nyt oli hirveästi tullut kaikkea lähetyksissä uutuusjuttuja tälleen. On muutenkin ollut tommosia jotain PR-tilaisuuksia, mutta nämä oli aika helppo valita, kun kävin kaikki uutuusjutut multa läpi. Että toivottavasti taas tykkäsitte, koska enpäs malta tehdä tän kuun. Nyt on jo toukokuun apua. Eli ei siihen ole enää kuin 3 viikkoa, niin tulee sitten toukokuun suosikkeja. Ja kato taas, mitäs mä silloin keksin, koska mä tiedän, että sitä ennen mä tuun aika monia kosmetiikkajuttuja, jopa ihan uutuuksia testailemaan, niin saatte ehkä vähän muutakin nähdä kuin tämmösiä vanhoja suosikkeja, jotka hukkasin, mutta löysin uudelleen. Yes. Niin, ei tässä sen enempää. Mitäs ensi keskiviikkona? Jotain musta mä lupailin. Kauheeta. Voi olla muuten. Vähän riippuu aikataulusta, mutta mä yrittäisin just pitkä halunnut tehdä teille jotain silmämeikki-juttua. Että voi olla, että ensi viikolla tulee mun gaalan silmämeikistä. Ja sitten kun mä tein sinne noi kiharat eka kertaa varmaan 4-3 vuoteen, tein suorastusraudalla kiharat, niin niistä tulee ihan videota sitten. Että katsotaan, jos mä myös tässä pääsisin näillä vähän leikkimään. Että jos on toiveita johonkin meikkiin, niin antakaa tulla vaan. Itse asiassa joku jo kysyikin jo niin kuin arkimeikkiin nyt, kun mulla on blonditukka, niin kyllähän se on ihan vähän erilainen. Niin ehkä sitten senkin kimppuu sitten. Jep, pitää alkaa kirjoittelemaan näitä ehkä ylös vähän paremmin. Ei sit muuta. Kiitos kun taas katsoitte ja oikein ihanaa keskiviikkoiltaa.